Keskustakirjasto Oodi järjesti robotiikkapäivän. Aero Islandin toiminnanjohtaja Nicholas Andersson oli puhumassa robotiikasta, roboteista ja tekoälystä. Asia, johon kiinnitin huomiota, oli nimenomaan Hyte Aero-ohjelma, eli hyvinvointi, terveys, tekoäly, robotiikka, ohjelma, jota on tehty jo parisen vuotta. Ja tämän kevään kuuma aihe, hoitajamitoitus. Mielenkiintoisia asioita tuli Nikolta, miksi hoitajamitoitus on täysin väärä keskustelu tällä hetkellä. Katso haastattelu ja totea itse, miten tärkeää olisi, että me tiedetään, mitä maailmassa oikeasti on tapahtumassa, että ei tehdä tyhmyyksiä. Nicholas Andersson täällä robotiikkapäivässä just äsken piti mielenkiintoisen puheen roboteista ja tekoälystä tuolla auditoriossa. Ja tuolla takana näkyy Pepperikin, mutta Niko, sä sun puheessa otit esiin Hyte Airon, joka on ohjelma, jota oot ollut vetämässä. Mikä se Hyte Airo on? Joo, mä en ole siis ollut vetämässä Hyte Airoa, vaan mukana tekemässä ja järjestänyt siihen seminaarisarjaa, joka liittyy Hyte Airoon. Ja Hyte Airo tulee siis sanoista hyvinvointi, terveys, tekoäly ja robotiikka. Ja siinä ohjelmassa se on oikeastaan STM:n alustama, eli sosiaali- ja terveysministeriön. Ja siinä halutaan katsoa aika laaja-alaisesti eri osa-alueilta, että miten robotiikkaa ja tekoälyä voidaan edistää niin kuin hyvinvoinnin ja terveyden kentällä. Eli siellä on katsottu, että mitä niin kuin kotona voi tehdä, mitä sairaaloissa, mitä lääkehoivassa, mitä myös niin kuin lainsäädännössä voi ottaa huomioon. Missä vaiheessa tämä valmistelutyö nyt on? No siinä on niin kuin esivalmistelu tehtiin noin 2 vuotta sitten, tai se on Kristiina Andersson teki esivalmistelun 2 vuotta sitten. Ja nyt meillä on yksi seminaarisarja, eli ensimmäinen kausi tehtynä ja toinen kausi on nyt käynnissä. Ja ensimmäisessä kaudessa katsottiin, mitä me löydettiin 35 eri toimenpidettä, mitä pitäisi pystyä edistämään kentällä, jotta niin kuin saadaan robotit ja tekoäly nopeammin ja paremmin otettua käyttöön. Sun puheenvuorossa sä aloitit mielenkiintoisella kuvalla Suomen väestön ikääntymisen pyramiidin kehittymisestä. Ja se on aika karua luettavaa se, että meillä on vähemmän tulevaisuudessa työtä tekeviä ihmisiä ja sitten meitä vanhenevia ihmisiä ja vanhoja ihmisiä on paljon ja enemmänkin hoidettavaksi ja hoivattavaksi kuin nyt. Samalla kun kerroit siitä Hyte-Airosta, niin kävi tässä mielessä, että onko se tilanne nyt niin, että kun meillä ei ole ihmisiä tekemään varsinaisesti sitä hoivatyötä enempää, niin eikö se robotiikka ole nyt sitten se vastaus meille? Ja jos on, niin miten se on meille vastaus? Siis joo, mä luulen, että robotiikka on vastaus siinä ikäjakaumassa, minkä mä jaan sen kuvan, mistä mainitsit, niin siinä tosiaan on kuvattu 2011 ja 2014 ikäjakaumat. Ja 2011 niin se on semmoinen sylinteri, joka rupeaa menemään kiinni noin 63-65 ikäluokan kohdalla. Ja sitten 2040 se on jälleen kerran yhtä leveä sylinteri, mutta se rupeaa menemään kiinni vasta 75 ikäluokan kohdalla. Eli siinä on 10 vuotta pitempään elää ihmisiä, jotka todennäköisesti ei ole työvoimassa silloin enää, ellei me nosteta eläkeikää 10 vuodella. Eikö se olisi aika hyvä asia? No riippuu. Mä luulen, että suurin osa ihmisistä ei halua nostaa eläkeikää 10 vuodella. Osa, jotka on sitä, mitä voi nostaa, niin ne varmaan tekee töitä joka tapauksessa sen 10 vuotta pitempään. Ja itse mä niin kuin näkisin, että haluttaisiin onnistua ratkaisemaan ehkä mieluummin kuin nostamalla eläkeikää, niin saamaan ainakin niin kuin hoivapuolelle niin kuin enemmän robotteja käyttöön. Ja silloin robotit voisivat oikeastaan tehdä melkein kaiken sen, mikä on niinku 2 metriä potilasta kauempana. Ja siellä on paljon tekemistä, raportointia, logistiikkaa, varastojen niinku ylläpitoa ja läpikäymistä, digapyykkien roudaamista, joka on kaikki semmoista duunia, mitä ne hoitajat voisivat hyvin antaa roboteille tehtäväksi ja sitten keskittyä varsinaisesti siihen niinku potilastyöhön. Ja lääkäreillä vähän sama tilanne, että siellä on aika paljon muuta työtä, mitä ne tekee, kuin varsinaisesti sitä potilaan kanssa kohtaamista. Eli voisiko nyt kuitenkin tehdä sellaisen johtopäätöksen, että jos nyt poliittisista syistä lähdetään laittamaan hoitajakiintiöitä hoivatyöhön, ajatellen, että pitää olla näin monta hoitajaa nykyisissä premisseissä hoidettavaa kohden, niin se on irrelevantti jossain määrin tulevaisuudessa tämä kiintiömäärittely?
Siis joo, se on jonkin verran irrelevantti tulevaisuudessa ja se itse asiassa jonkun verran myös hankaloittaa näiden ratkaisujen läpiviemistä markkinoille, koska silloin jos niiden hoitajamitoitusten myötä on kuitenkin pitää olla tietty määrä ihmisiä töissä ja roboteilla pyrittäisiin korvaamaan niitä työtehtäviä, mitä niiden ei välttämättä tarvitsisi tehdä, joka ei vähennäisi hoivan laatua, niin silloin se on vaikeampi ostaa se robotti sinne, koska se ei kuitenkaan korvaa silloinkaan kenenkään niin kuin, aikaa, mikä on käytetty esimerkiksi pyykkien roudaamisen, kun se aika pitää kumminkin siellä sit käyttää johonkin. Ja se ilmeisesti on jo jonkunnäköinen ongelma saadakseen erinäköisiä ratkaisuja markkinoille. Kiitos Niko. Jos sä voisit miettiä itsellesi yhden auttavan robotin, niin mikä sun lempirobotti, mihin apuun sä sellaisen ottaisit nyt tai tulevaisuudessa? Mä haluaisin robottiauton, joka vie mut paikasta A paikkaan B silloin, että mä voin sen kännykällä helposti tilata ja se vie mut perille ilman, että mun tarvitsee sen enempää miettiä asiasta yhtään mitään. Se helpottaisi mun elämää huomattavasti. Mä en tykkää ajaa, bussit on aika hitaita, niin se olisi niin kuin mahtava niin kuin ratkaisu tuohon. Kiitos. Kiitos. Niko halusi robottiauton. Musta olisi kiva saada exoskeleton, eli sellainen, jonka avulla pystyisi olemaan vähän niin kuin superihminen. Mulle on tulossa itse asiassa nyt keväällä nukkurobotti, eli rupean nukkumaan robotin kanssa. Se pitäisi pitää mut vielä syvemmässä unessa kuin mitä mä nyt vielä tällä hetkellä on. Mut kerro, minkälaisen robotin kanssa sä haluaisit elää tai minkälaista robotista olisi sulle apua? Laita kommentteihin.